Te nyt tähän alkuun tiedottaa fail plus win compilation, eli ei ole gameplay-video. Hurry, kiire. Mä en oo päässyt läpi, vittu. On kiire. Hurry up, I'm hurrying up, älä ammu mua. Yes, hurry. Mä oon koitin sitä varmaan 50 kertaa päästä. Okei. Näin vittu! Voitko olla tosissaan, mä mähpäsin sen viereen! Genie in the bottle. Mitä? How nice. Time practice modella. Yllätys. The longer when they going to reach your death. Mä mitään kuolla. Joo. Mikä on logiikka tälle kentälle? Meillä ottaa kultaa! Sillä kun ne tunnen amatöörit aina tekee. Stone of Night, eli olen väsynyt tähän vitun kenttään. Tämä on, ootas mä kun tää on mun muistiosta puhelimesta 37. attempt tälle vitun kentälle. Hei, mä en oo pingispallo, jos et ymmärrä. Vittu. Dragon Slayer. Yritys 4. Ja Hermo on palasina, vittu! Go. Eli tää on siis DDA-kenttä, missä ei pitäisi tehdä mitään. Eli antaa vaan ninjan mennä. Niin mä koitin tähän päästä tää läpi sillä, että mä liikun. Kamera on tuolla. Kamera. Okay, eli nyt mä oon safeissa. Vittu. Mennä. Noin. Et voi olla tosissaan! Mitä vittua? Mitä vittua? Vittu, mun menee niin hermo! Mä tulen takaisin siitä vittu! Miksi teille pitää tulla sinne juuri missä minä olen? Älkää sanoa vielä joka vittu paikkaan! Minä sanon näitä auta siellä piste! Ylös alas 3. Simpor! Snippuista välistä! Minä en käskenyt snippuista välistä! Vittu! Se ei kadonnut mua! Vittu mikä paska ninja! Vittu! Very fucking nice. 1G! Nyt ollaan tässä vaiheessa jo. Fuck! Ja taas toi pukas.